Ville Grillitukulta terve! Tämän kauden kovin uutuus on tässä. Grillitukun omat Premium Hardwood Charcoalit, eli 100% kovapuuhiili. Palaa tosi kuumasti ja antaa todella miedon savun maun. Tämä on teidän valinta hiiliksi. Hiilet ovat 100% kovapuuhiiltä. Signature Blend vain grillitukkoa varten tarkoittaa sitä, että hiilet ovat sekoitus kaijaa ja longan hiiliä. Kyseiset hiililajit on erittäin suosittuja maailmalla, sillä ne palaa pitkään ja mieto savunmaku sopii kaikille. Grillitukun hiilet mahtuu pieneen pakettiin. 10 kilon setti mahtuu tällaiseen pahvilaatikkoon, jossa on myös helppo säilyttää niitä hiiliä. Eli unohda kaikki hiilipussit, osta Grillitukun oma pahvilaatikko hiili.